Olen Kaisa Hirvikoski, käsityön ja biologian opettaja ja tein vuonna 2009 muovipusseista häämekon. Olin tuolloin kesätyöpaikassa, johon tuli ihan valtavasti teepaitapusseja. Ja samaan aikaan oli uutisia, missä kerrottiin tuolla valtamerissä muovilautoista, jotka kulkee virtojen mukana. Ja mua ahdisti se, että miten meren elävien kurkkuun joutuu valtavasti muoviroskaa ja niin niistä tulee merenkuolevaisia. Tämä Muovimekko-projekti alkoi 2009 vuoden syyspuolella, kun aloin suikaloimaan niitä muovipusseja ja sitten kokeilemaan erilaisia virkkaustekniikoita. Tein varrasvirkkauksella ja haarukkavirkkauksella. Ja syntyi semmoisia suikaleita, mitä yhdistelemällä sitten taas syntyi mekko. En aluksi tiennyt, että mitä olen tekemässä, mutta vähitellen se alkoi muotoutumaan omaan muotoonsa. Keväällä 2010 toi mekko oli valmis ja haluttiin sitten ottaa siitä kuvia. Ja Lammassaaren Elinan kanssa lähdettiin puistoon, jossa sitten palautui mieleen nämä ajatukset, mitkä oli ollut lähtökohtana tämän mekon tekemiselle. Ihan se ihmisten jälkeensä jättämä muoviroska niin puistoissa, merten rannoilla tai missä kotitalouksissa hyvänsä. Niin nämä kuvat sitten kertoo sitä tarinaa. Edelleenhän tuo aihe muoviroskasta on ajankohtainen. On mikromuovia ja muovilautat ei ole minnekään hävinnyt meristä. 3 miljoonaa tonnia laskettiin tässä varmaan 2015, että vuosittain joutuu mereen ja määrä on vaan kasvamassa.